Valtratraktoreitahan perinteisesti aina on korjattu esimerkiksi vaihteistojen osalta, että se on tehty ihan normaali korjaus huoltoyrittäjällä, jälleenmyyjällä ihan varaosiin, tai sitten on käytetty uutta vaihteistoa. Mutta tosiaan nyt tässä meidän mallissa meillä on tarjota nopea ratkaisu siihen, että meillä on tehdaskunnostettuja vaihteistoja tarjolla, ja kun asiakas tilaa, niin siihen tulee tällainen panttimaksu, joka sitten palautetaan, kun asiakas palauttaa meille vanhan vaihteiston, niin tällä saadaan varmistettua se, että saadaan se vanha yksikkö uudelleen käyttöön. Eli meillä se sitten tutkitaan, puretaan osiksi ja pestään ja tutkitaan kaikki osat ja mahdollisuuksien mukaan kaikki käyttökelpoiset osat, ehjät osat käytetään uudelleen ja se kasataan uudelleen, se testataan niin kuin uudetkin vaihteistot ja laitetaan takaisin myyntivarastoon seuraavalle asiakkaalle. Ja näissä on hinnoiteltu sillä tavalla kuitenkin, että tämmöinen tehdaskunnostettu vaihtoehto, niin se on huomattavasti edullisempi kuin uusi. Ja monissa tapauksissa se tulee myös edullisemmaksi kuin korjata se osin. Ja ehkä se isoin on siinä, että sillä saadaan varmistettua, että se vaihdetaan koko yksikkö kerralla, eli sille on täysi takuu sitten sille koko yksikölle, eikä ainoastaan sitten niille korjatuille jutuille. Että kyllä se asiakkaan hyöty on todella, todella iso siinä.